Hyvää päivää tunnekehon aakkosista. Tänään on ihana aihe tässä näin, eli kiitollisuus. Se on ihan tosi mahtava aihe ja tosi lähellä sydäntäni, koska koen, että kun on kiitollisuutta elämässä ja on kiitollinen niistä asioista, mitä on elämässä, niin se luo sitä tosi paljon sitä hyvinvointia niin kuin omaan kehoon, mutta sitä kautta myös ympäristöön. Itse voin sanoa, että on aika niin kuin todella monesta asiasta kiitollinen. Tällä hetkellä mä voisin vaan sanoa vaikka ihan heittämältä tästä, niin kun, mistä voi olla kiitollinen, niin no, sanon itse tässä esimerkiksi omasta perheestä, terveistä lapsista, omasta elinvoimisesta kehostani, miehestäni, siitä, että saan olla ja elää tässä ajassa, siitä, että saan olla täällä maalla, kauniissa maaseutuasunnossamme tai sukutilalla, saan käydä luonnossa, siis mulla on ihan älyttömästi niitä niin kun, kiitollisuuden aiheita päivittäin. Mä oon säännöllisesti pitänyt kiitollisuuspäiväkirjaa. En ole kirjoittanut kyllä ylös, mutta mulla on 2009 on saanut sellainen positiivareilta sellaisen päiväkirjan, johon laitetaan 5-10 asiaa, kirjoitetaan aina illalla, että mistä mä oon kiitollinen. No, sitten sä voit ajatella, että no okei, helppohan sun on sanoa näin, mutta tässä on nyt tiede hyvin vahvasti myös takana. Eli kun sä alat laittamaan niitä kiitollisuuden aiheita sinne ylös merkkaamaan, niin sun aivoissa alkaa tapahtua sellaisia asioita, että ne sellaiset kiitollisuuden ja hyvän olon niin kuin hermoradat lähtevät niin kuin kehittymään sinne, ja sit sä niin kuin alat tuntea itsestä tosi paljon niin kuin hyvänvointisemmaksi, ja se sun hyvä olo niin kuin välittyy ympärille, ja sitä mukaan tietysti sä alat kokea saamaan myös sitä ympäristöstä sitä kiitosta itsellesi. Eli tällainen positiivinen psykologia on siellä takana, ja Brian Main muun muassa puhuu tästä paljon. Ja joku voisi kysyä, että mistä, jos on kaikki, että on masentunut ja mulla on vaikka nyt bankruptcy, eli konkurssit ja kaikki, että mistä mä voin olla kiitollinen. Kaikilla on niin kuin jokapäiväisessä elämässään niitä aiheita, mistä voi olla kiitollinen. Esimerkiksi, että mulla on hieno tai saan asua lämpöisessä asunnossa, mulla on ruokaa. Ihan niin kuin tässä perusasioista voi lähteä sitä voimistamaan, sitä kiitollisuutta. Ja sitten kun sitä tekee vähän aikaa, niin sitä alkaa huomaamaan oikeasti sen tehon. Se on ihan mun mielestä yksi tärkeimmistä niin kuin työkaluista tämän elämän niin kuin kannalta, että pystyy lähteä näkemään niitä asioita, mistä on kiitollinen, mistä on tyytyväinen. Ja sitä niin kuin lähtee sitten mukaan niin kuin vetämään puoleensa myöskin sitä juttuja, sitä mukaan kun on kiitollinen. Joskus voi olla päiviä, että on ollut vähän alavireistä, eikä niin helpolla niitä kiitollisuudia löyty, mutta niin kuin itse pystyn niin kuin tosi nopeasti nykyään pääsemään niihin, tai siihen kiitollisuuden tunteeseen, joka koen hyvin, hyvin eheyttävänä tunteena sen kehon kannalta. Niin mä suosittelen lämpimästi, että jos ette ole vielä tehnyt sitä kiitollisuuspäiväkirjaa, niin tehkää ihmeessä. Lähtikää pienistä jutuista liikenteeseen, koska tämän on niin kuin todettu tutkimuksissa olevan ihan niin kuin, tehokkaampi masennuslääke tällaiselle masennuspotilaille kuin ihan tällaiset sitten niin kuin SSRI-masennuslääkkeet. Aika loistavaa, kuvitelkaa. Sä pystyt itse niin kuin parantamaan itsesi, mihin mä nyt tosiaan uskon kyllä tosi vahvasti, mutta siitä on ihan tutkimustuloksiakin esimerkiksi tämän masennuksen osalta, että kun lähtee vaan vaikka ei tunnu siltä ja mulla ei ole kiitollisuutta, mä oon tosi masentunut ja näin, niin siltikin lähtisi vaan vahvistamaan joka päivä sitä, niin se niin kuin auttaisi masennukseenkin tosi hyvin. Mutta joo, mä voisin hehkuttaa tätä kiitollisuusjuttua niin kuin tosi paljonkin sitten, mutta joo, en nyt tässä sen enempää sano kuin pian taas nämä videoni 5 minuutissa, kyllä, joten en olisi ollut yksi asia mielessä, mutta mä en ota sitä, mä ajattelin, että mä teen näitä videoita paljon, koska tämä vie itseäni eteenpäin myöskin, katon niitä muitakin videoita, tämä oli nyt 7. osa, niin kuin josko saisit sieltä jotain ajatusta siihen sun oman tunnekehon läpikäymiseen ja siihen. Mutta voin liputtaa tosiaan tämän kiitollisuuden puolesta ja tämän tunteen, mitä se tekee sun keholle, niin se varmasti avaa aika paljon sua sitten kaikelle mahdolliselle hyvälle, mitä varmasti elämällä on sulle tarjottavana. Silloin ihan älyttömästi teillä kaikilla
on mahdollisuus siihen saada sitä, mitä täällä maapallolla, niin tätä hyvää. Täällä on ihan älyttömästi hyvää. Täällä muistakaa, että vaikka te näette vaan niitä jotain huonoja näitä juttuja, niin pitää aina muistaa, että täällä on sen vastapuolikin. Täällä on ihan älyttömästi mahdollisuuksia ja tällaista mahdollisuuksia. Ja on, voi olla niin kuin kiitollinen monestakin asiasta. Mut kiitos teille, jos te jaksoitte kuunnella tänne asti. Olkaa kiitollisia, tehkää kiitollisuuspäiväkirjaa. Hyvä näin. Palataan. Moi!